Olen yksinkertainen mies, pidän Slayerista ja Salmiakista, vuorovaikutuksesta ja luottamuksesta. Olen yksinkertainen mies. En ole kotoisin mistään, olen kotoisin sieltä, mistä ruokoja saunan taakse kuskataan, mistä puoliksi mielen pilkun kohdalla vittu reteesti sanotaan. Olen yksinkertainen mies. Mulle myytiin ideaa, johon myyjätkään eivät uskoneet, eikä ne edes tienneet uskon puutteestaan. Ne kauppasivat sitä mekaanisesti, ja mä näin niiden läpi. Mä en koskaan uskonut siihen. Aina oli joku taajuus, joka häiritsi kenttää, rahinaa, paikkuja toiselta kanavalta. Ja liian usein se koko lähetys katkesi sellaiseen skaattiseen, kakofoniseen, rätisevään puhallukseen. Se teki mut mielikuoleks. Kontaktin kauppamiehiin, sen johdosta mun oli aina helppo samaistua ojassa kävelijöihin, joiden aurassa väreili sellaista, mitä en pystynyt tulkita samalla tavoin kuin siskoni kavereita. Mä aloin etsiä niitä lehdistä, kirjastoista ja kaseteilta, löysin ympäristöstäni merkkejä, joiden sisältöä en täysin ymmärtänyt. Exploited luki kirjaston seinässä, minä vedin pisteitä yhteen, olin oikeilla jäljillä. Kuinka liikkeen ansiosta ennen pitkää pojista kasvaa miehiä.